Kiitoksia teille hyvät katsojat ja tervetuloa mukaan biologian viitoskurssille seuraamaan luentoa kalvorakkuloiden liikkeestä. Tutustumme tänään siihen, millä tavalla solut muokkaavat proteiineja, jotka on solussa tarkoitettu joko solukelmulle, esimerkiksi kanavaproteiineiksi tai reseptoreiksi, ja toisaalta myöskin proteiineihin, jotka solu erittää ulkopuolelle. Ajatellaanpa, että meillä olisi tässä solu ja solussa tuma. Siellä tumassa on DNAta ja tuossa kohtaa voisi olla vaikka yksi toimiva geeni. Täällä tuman ulkopuolella on solulima ja siellä solulimassa odottaa nyt sitten joukko ribosomeja. Pannaan, että tuossa on yksi ribosomi tuollain ovelasti kytiksellä. Kun täällä tumassa joku geeni toimii, niin sehän tarkoittaa sitä, että sen geenin perusteella tehdään lähetti-RNA-molekyyli, joka täältä tumasta siirtyy solulimaan. Sen lähetti-RNA-molekyylin kimppuun hyökkää koko joukko ribosomeja, mutta näin mallin tasolla meille riittää se, että siellä nyt on yksi ribosomi hommissa. Ja kun se lukee tuota lähetti-RNA-molekyyliä, niin siinä olevan emäsjärjestyksen perusteella se tuottaa jonkun proteiinin, olkoon vaikka tämä nelikulmio tässä nyt se proteiini, mitä tuo geeni tuolla koodasi. Solulima sisältää hyvin paljon kalvorakenteita, ja niistä kaikkein runsain on yleensä heti tässä tuman lähinaapurissa oleva kalvosokkelo, josta käytetään nimitystä RER. Se on saanut nimensä siitä, että tässä kalvosokkelon pinnalla on noita ribosomeja. Ja kun siellä on ribosomeja, se merkitsee sitä, että tässä selvästikin tämän kalvosokkelon pinnalla myöskin tuotetaan proteiineja. Asia onkin niin, että kun osa solussa tehtävistä proteiineista jää tänne solulimaan vapaina, ennen kaikkea erilaiset entsyymit, jotka kiihdyttävät kemiallisia reaktioita, ne on täällä vapaana täällä solulimassa, niin solu tarvitsee myöskin sellaisia proteiineja, jotka jäävät tuonne solun ulkopinnalle, tähän solukelmulle, siihen kiinni. Esimerkiksi vaikkapa hormonireseptorit on tämmöisiä, tuossa voisi olla yksi tuommoinen reseptoriproteiini. Siellä voi myöskin olla tällä kalvolla tarvetta kanavaproteiineille, joiden kautta aineet liikkuvat ulos tai sisään. Ja sen lisäksi täällä voi olla myöskin sitten pumppuproteiineja, jotka taas ihan aktiivisesti nimenomaan harrastavat tätä aineiden kuljettamista sisältä ulos. Ja pumputhan eroaa sitten näistä kanavaproteiineista siinä, että pumput tarvitsevat käyttövoimaksi ATP:tä. Nämä kalvoproteiinit ovat yksi tällainen porukka, joiden tekemiseen osallistuu nimenomaan tämä solun sisäinen kalvosokkelo, niin sanottu solulimakalvosto. Ja siitä käytetään nimitystä RER, eikö olekin aika karkea sana. Ja se on saanut tämän nimen RER nimenomaan siitä, että se on ikään kuin hiekoitettu näillä ribosomeilla, ne päällystävät sitä. No tämähän tulee englannin kielen sanasta rough, tämä pikku R, ja solulimakalvosto on endoplasmic reticulum, rough endoplasmic reticulum. Tällä solukelmulla tosiaan tällaisia pumppuproteiinejakin voi olla. Tulee heti mieleen vaikkapa natrium-kalium-pumppu hermosolujen pinnalla tai sitten kasvin juurisoluissa siellä olevat ravinnepumput. Vaikkapa sellainen kuin protonipumppu, joka pumppaa protoneita maaperään. Niin näille on tyypillistä se, että ne tarvitsevat sitten käyttövoimaksi ATP:tä, joka sitten hajoaa aina kun tällainen pumppuproteiini tuolla toimii. Tällaiset proteiinit, jotka kuuluvat tuolla solussa erilaisille kalvopinnoille, tuotetaan täällä RERissä. Ja nimenomaan näiden ribosomien toimesta, jotka ovat tänne RERiin nyt sitten kiinnittyneitä. Se, miten ne sinne päätyvät, paljastuu hetken kuluttua.
Rerin ohella näiden kalvoproteiinien muokkaamiseen osallistuu solussa usein myöskin sellainen soluelin kuin Golgin laite, joka koostuu lituskaisista kalvopusseista, jotka muodostavat tämmöisen jännän, vähän niin kuin kalvopussipinoon, pikkasen niin kuin olisi tyynyliinoja liinavaatekaapissa. Nämä on nyt olevinaan tämmöisiä kalvopusseja. Ja niiden toisessa päässä usein on tuollainen pieni pullistuma. Se johtuu siitä, että täältä irtautuu tämmöisiä pieniä kalvorakkuloita, joiden sisällä sitten on proteiineja, joita tällä muokataan. Ja tämä kyseinen soluelin on nimeltänsä Golgin laite. Erityisesti sellaiset proteiinit, jotka eritetään solusta ulos, usein tuotetaan siten, että niiden tekeminen alkaa täällä RERissä ja sen jälkeen RERistä kuroutuu pieniä kalvorakkuloita. Laitanpa ne tähän nyt vaikka ruskealla. Ja täällä näiden kalvorakkuloiden sisällä on sitten niitä proteiinin esimuotoja ja ne tänne Golgin laitteeseen päätyvät sitten jatkokäsittelyyn. Ja Golgin laitteen jälkeen tänne solukelmun sisäpuolelle kertyy sitten pieniä kalvorakkuloita, joissa niitä solusta ulos eritettäviä proteiineja sitten on. Ja siinä vaiheessa, kun solu ne erittää ulos, niin nämä kalvorakkulat yhtyvät tuohon solukelmuun ja sitten ne valmiit proteiinit, joita siellä tuotetaan, vapautuvat. Esimerkiksi verenkiertoja voivat toimia sitten vaikkapa kasvutekijöinä tai hormoneina ja vaikuttaa naapurisoluihin, mikäli siellä naapurisoluissa nyt sitten on noita reseptoreita tätä kyseistä viestiproteiinia varten. Me katsomme kohta vähän yksityiskohtaisemmin näitä tapahtumia tässä kalvoproteiinien tai solusta ulos eritettävien proteiinien elämänkaaressa. Ennen kuin katsomme sitä, kerron kuitenkin pikkasen näistä solun kalvorakenteista. Näitä erilaisia kalvorakenteita solussa ovat muun muassa solukelmu, tumakotelo, tässä tuli esille RERi, sitten kaikki nämä tällaiset vesikkelit eli kalvorakkulat, joita täällä on, Golgin laite on yksi tämmöinen kalvorakenteinen elin. Solussa on tietysti mitokondrioita ja kasvisoluissa viherhiukkasia, nekin koostuvat kalvoista. Ja ennen kaikkea, jotta voimme ymmärtää tänne kalvoon kiinnittyvien proteiinien tuotannon ytimiä myöten, meidän tulee luoda pieni silmäys solun kalvorakenteisiin. Kaikki solun kalvot koostuvat fosfolipidimolekyyleistä. Ja fosfolipidimolekyyli on sellainen kokonaisuus, jossa on yksi fosfaattimolekyyli. Tämä fosfaattihan on fosforiatomi, joka on yhtynyt happeen. Ja siihen fosfaattiin fosfolipidimolekyylissä kiinnittyy kaksi rasvahappomolekyyliä. Nämä ovat hiilirunkoisia molekyylejä, joissa toisessa päässä on karboksyyliryhmä. Eli tyypillisesti se voi olla vaikka joku tämmöinen esimerkiksi hiilirunko ja toisessa päässä on sitten karboksyyliryhmä. Pannaan tuohon nyt vaikka tämmöinen rasvahappomolekyyli. Kemian opettaja tälle tietysti nyt heti oitis pystyisi antamaan nimenkin. Mutta kun nämä on tällaisia pitkiä ja kapeita, niin mä kuvaan niitä tässä nyt sitten tällaisilla naruilla. Ja tämä kokonaisuus, mikä tässä nyt komeilee, on fosfolipidi. Yksittäisen fosfolipidin persoonallisuus on vähän sellainen kahti ja jakautunut sillä tavalla, että tämä fosfaattiryhmä rakastaa vettä. Se on hydrofiilinen. Varmaan tuohon suomen kielessä tulee kaksi iitä. Nämä rasvahappomolekyylit puolestaan ovat sitten vesikauhuisia. Ne pelkäävät vettä. Hydrofobisia ovat nämä. Solussahan vettä on joka puolella. Tällainen rasvahappomolekyyli poloinen täällä lillii vesiympäristössä solussa. Ja kyllä sitä varmaan kamalasti ahdistaa,
kun nämä rasvahappomolekyylit nyt sitten ovat tuollaisia ihan hirveän veden arkoja. Mutta soluissapa fosfolipidimolekyylin ei tarvitse olla yksin, vaan niitä on siellä joukoittain ja joukossa on voimaa. Nämä ratkaisevat tämän problemaattisen suhteensa veteen ryhmittymällä levymäisiksi rakenteiksi, jossa fosfaattiryhmät ovat rinta rinnan ja ne työntävät rasvahappomolekyylit toisiaan vasten. Tässä on nyt tällainen poikkileikattu solun kalvorakenne. Ja nyt voidaan ajatella, että täällä näitä fosfolipidimolekyylejä nyt sitten on tuolla taustalla pitkät jonot. Mä yritän tässä nyt piirtää ikään kuin noi olisi nyt noita fosfaattipallosia tuolla takana. Pannaan tuonne nyt vähän ikään kuin näkymään, että nämä on tällaisena levymäisenä rakenteena tässä nämä fosfaattiryhmät. Mä panen tuohon nyt vaikka tuollaiset ikään kuin... Yritän jotenkin nyt saada tätä levymäisyyttä havainnollistettua. Ja rasvahappomolekyylit työntyvät tänne ikään kuin levyn sisätiloihin. Ja siellä ne pikkuvarpaat pysyy hienosti sitten kuivina. Näin siis fosfolipidimolekyylit ratkaisevat tämän vesikauhunsa tuomat ongelmat. Tämä on tämmöinen tärkeä yleinen perspektiivi solun kalvorakenteisiin sikäli, että myöskin noissa proteiineissa usein esiintyy hydrofobisia osia. Proteiinithan ovat aminohappoketjuja, ja minä voisin tässä nyt vaikka piirtää tähän nyt yhden tällaisen aminohappoketjun. Usein proteiineissa nuo aminohapot ryhmittyvät esimerkiksi vähän tämmöisiksi niin kuin lankavyyhtiä muistuttaviksi kokonaisuuksiksi. Mä tähän nyt yritän piirtää vaikka tällaisen kuvitteellisen proteiinin. Tuossa se on. Ja tässä proteiinissa nuo siniset osat nyt rakastavat vettä, mutta tämä aminohappoketjun laskostuminen usein tapahtuu siten, että tuonne keskelle tätä lankavyyhtiä jääkin tuollainen vettä pelkäävien aminohappojen vyöhyke. Eli tässä välissä, tuossa keskellä olisi nyt proteiinissa tuollainen hydrofobinen vyöhyke. Ja silloin kun solu tuottaa kalvorakenteisiin tarkoitettuja proteiineja, niin jos ne ovat tällaisella aminohappojärjestyksellä varustettuja, niin nämä proteiinit jälleen ihan automaattisesti napsahtavat tänne solun kalvoihin nimenomaan sillä tavalla, että noi vettä pelkäävät aminohappojärjestyksen osat jäävät tuonne näiden rasvahappoketjujen kaveriksi tänne kalvorakenteeseen. Ja sitten kun tämä on tällainen lankavyyhtimäinen tämä proteiinin rakenne muilta osin, niin nämä vettä rakastavat aminohappoketjun osat jäävät sitten tosiaan tuonne kalvorakenteen pintoihin. Ja näin esimerkiksi vaikka joku kanavaproteiini tai pumppuproteiini hyvinkin automaattisesti kiinnittyy solun kalvorakenteisiin ja pysyy siellä. Tällaisia kalvoproteiineja, jotka todella menevät ihan tämän kelmun lävitse, kutsutaan transmembraanisiksi kalvoproteiineiksi. Koska trans tarkoittaa tuolle puolen menevä. Ne ulottuu sitä läpi, ne on transmembraanisia. No, niiden rinnalla on sitten olemassa myöskin perifeerisiä kalvoproteiineja, jotka ovat vaan tällä kalvon sisä- tai ulkopinnalla. Että tiedätte nyt sitten senkin sanan. Mä ihan hetkeksi otan nyt tämän kuvan tähän näkyviin. Piirrän nimittäin seuraavaksi lähiksen, jossa katsomme sitä, millä tavalla tällainen lähetti-RNA-molekyyli, joka syntyy tumassa, päätyy
hoitamaan hommaansa tuolla RERin pinnalla. Tässä nimittäin on hiukan erilainen mekanismi kuin niillä ribosomeilla, jotka sitten ovatkin ihan vaan täällä solulimassa vapaina. Näin ollen siis meillä on ehkä, voisiko nyt sanoa, että jostain tämmöisestä kohdasta mä piirrän nyt sitten ikään kuin tällaisen lähiksen, että mitä tuolla tapahtuu. Ja taidanpa tässä ratkaisussani päätyä siihen, että mä käännän ikään kuin tämän kuvan sitten vähän tällaan ylös alasin, että voit varautua siihen. Ajatellaanpa, että meillä olisi täällä solussa nyt sitten solulimakalvosto eli RERi. Ja mä piirrän sen tähän nyt ihan vaan tällaisena pienenä pussukkana, että tämä tässä olisi nyt tuota solulimakalvostoa eli RERiä. Ja tuolla on tuo RERin sisäpuoli. Ja täällä muualla on sitten RERin ulkopuoli eli ihan solulima. Tumassa tuotetaan lähettiaranaa molekyylejä. Ja nyt siellä toimii eräs sellainen geeni, jonka tuottama lähettiaranaa molekyyli on nyt vaikka tässä näin, tämmöinen hirveän pitkä. Ja siihen lähettiaranaa molekyyliin kiinnittyy ribosomeja. Siellä on ribosomin pienempiä ja isompia puolikkaita. Ja siinä vaiheessa, kun tämä RNA tuonne solulimaan tulee, niin siihen kiinnittyy nyt tosiaankin sitten ribosomin isompi ja pienempi puolikas. Mä laitan ne nyt vaikka tällä tavalla. Ja lähetti RNA-molekyylin perusteella siellä aletaan tuottaa aminohappoketjua. Syntyvässä aminohappoketjussa on ensimmäisenä sellainen emäsjärjestys kuin signaalisekvenssi. Mä laitan sen nyt tuohon oranssilla. Ja silloin kun syntyvässä proteiinissa on tällainen signaalisekvenssi, se kiinnittyy täällä solulimassa oleviin signaalisekvenssin tunnistuskappaleisiin. Mä voisin panna tähän nyt vaikka tämmöisen pienen, vähän niin kuin pistorasian tyylisen pienen kupposen. Tää on nyt poikkileikattu. Se on signaalisekvenssin tunnistuskappale lyhennettynä SRP, Signal Sequence Recognizing Particle. Suomeksi siis signaalisekvenssin tunnistuskappale. Signaalisekvenssin tunnistuskappale huomaa, että täällä on syntyvässä proteiinissa tuollainen signaalisekvenssi, ja silloin käy niin, että toi signaalisekvenssi työntyy tuonne SRP:n monttuun, ja niistä tulee nyt hetkeksi tällainen kokonaisuus. Tuo SRP:hän nyt on oikeastaan eräänlainen reseptori, ja se on rakenteeltaan proteiini. Nyt tämä kokonaisuus, jossa syntyvä aminohappoketju ja SRP on kimpassa, napsahtaa tällä RERin pinnalla odottaviin SRP-reseptoreihin. Täällä on siis ihan oikeasti tähän RERin pintaan kiinnittyneenä sellainen reseptori, joka tunnistaa tuon SRP:n. Toisin sanoen, tämä äsken mainittu signaalisekvenssillä varustettu aminohappoketju SRP:ineen kaikkineen kiinnittyy tähän kyseiseen reseptoriin. Tuossa on nyt se SRP. Ja SRP:ssä on nyt kiinni tuo signaalisekvenssi. Ja leikitäänpä niin, että täällä on nyt tämä kyseinen ribosomi tuossa, niin lukenut nyt tätä lähetti-RNAta vähän pitempään, niin että se on jo tällä kohdalla täällä lähetti-RNAssa nyt tässä seuraavassa vaiheessa. Ja sieltä on sitä aminohappoketjua nyt syntynyt jo vähän enemmänkin kuin tuon signaalisekvenssin verran. No kun tähän SRP-reseptoriin kiinnittyy SRP, sen pohjassa
siis SRP-reseptorin pohjassa avautuu pieni huokonen, jonka kautta tämä signaalisekvenssi alkaakin työntyä tänne RERin sisälle. Ja sitä mukaan, kun se työntyy sinne RERin sisälle, niin ribosomi täällä lähetti-RNAssa alkaa myöskin tulla yhä lähemmäksi RERiä. Ja lopulta tilanne on sitten sellainen, että siellä on pohjimmaisena tämä SRP-reseptori. SRP-reseptorissa on kiinni SRP. SRP:stä on mennyt lävitse tuo signaalisekvenssi tänne näin. Ja ehkä jo pikkasen sitä muutakin aminohappoketjua. Ja samalla kun se aminohappoketju on työntynyt tuonne RERin sisälle, niin tämä ribosomi ja siinä kiinni oleva lähetti-RNA-molekyyli ovatkin nyt sitten kiinni täällä RERin pinnassa. Mä laitan tuolta nyt työntymään, se menee siis tuolta SRP:n lävitse tämä syntymä aminohappoketju tuonne. Ja nyt mä piirtoteknisesti tässä hieman kompuroin niin, että nyt tämä siis oikeasti tämä lähetti-RNA, niin se kulkee nyt tuolta ihan tuota RERiä myöten. Nyt ribosomi siis on täällä RERin pinnalla kiinni ja siinä on selitys siihen, minkä takia tuo RER näissä kaikissa hienoissa mikroskooppikuvissa aina näyttää siltä ikään kuin se olisi päällystetty noilla ribosomeilla. Ribosomit eivät siis ole siellä valmiina siellä RERin pinnalla, vaan ne vetää sinne tämä SRP-reseptorin, SRPn ja signaalisekvenssin muodostama kokonaisuus. Kun tämä proteiinisynteesi nyt etenee, niin tänne kalvoonteloon työntyy. Lopulta se valmis aminohappoketju, pannaan se nyt vaikka näin, ja siinä aminohappoketjussa on hetken aikaa vielä kiinni tuo signaalisekvenssi. Eli kun tämä koko lähetti-RNA-molekyyli on luettu, niin täällä on täällä RERin sisällä sitten se syntyvä aminohappoketju. Ja tämän jälkeen tuo signaalisekvenssi leikataan irti siitä aminohappoketjusta ja se sitten hajotetaan. Ja näin tuloksena on vain sitten juuri ne aminohapot, jotka siihen lopulliseen proteiiniin tässä sitten tarvitaankin. Eli signaalisekvenssi seuraavassa vaiheessa irtautuu tästä muusta proteiinista. Tapahtuu tämä, se leikataan siellä irti, siellä on eräät sellaiset proteiinit, jotka sen signaalisekvenssin leikkaa irti. No niin kuin totesin, niin ne proteiinit, jotka on tarkoitettu solun kalvoille, sisältävät vettä pelkääviä aminohappojaksoja. Ja mikäli tässä nyt olisi syntynyt sellainen proteiini, joka pitäisi saada kalvoproteiiniksi, niin tuossa olisi esimerkiksi tuossa keskellä nyt vettä pelkäävien aminohappojen ketju. Ja jo siinä vaiheessa, kun tämä alkaa työntyä tänne kalvoonteloon, niin toi kyseinen proteiini olisikin sitten laskostunut itselleen tyypilliseen muotoon tähän kalvopinnalle. Ja siinä se nyt sitten olisi se kyseinen proteiini, vaikkapa kanava tai pumppuproteiini voisi olla tuossa. Ja sitten, jos tuo on tarkoitettu solun kalvolle, niin tältä RERistä se pitää sinne sitten lähettää. Ja se tapahtuu sitten, että tältä RERistä kuroutuu irti tämmöisiä pieniä kalvopussukoita, joissa näitä asianomaisia proteiineja sitten on tuohon kalvoon kiinnittyneinä. Ja nämä kyseiset kalvopussukat voivat jäädä tänne odottelemaan tänne solulimaan, esimerkiksi vaikka jotain hormoniviestiä, jonka tuloksena ne sitten siirtyvät lopulta sinne solun ulkokelmulle. Tai voivat ne sitten mennä sinne ihan suoraankin ilman mitään sen kummempaa loppukomentoa. RERissä aloitetaan siis proteiinien muokkaaminen. Ja nyt suuri joukko meidän elimistössämme tarvittavista proteiineista tämän RERin jälkeen siirtyy Golgin laitteeseen jatkomuokkausta varten.
Ja ihan tuolla samalla periaatteella, että RERistä kuroutuu kalvopussukoita. Esimerkiksi tuosta lähtee yksi kalvopussukka. Ja nyt vaikkapa tämä meidän tuottamamme proteiini. Jos se olisi proteiini, joka pitää Golgin laitteeseen viedä jatkomuokattavaksi, niin täältä lähtisi tämmöisiä pussukoita, joissa ne ovat tuolla pussukan sisällä irrallaan. Solut eivät lähettele kalvopussukoita sinne tänne, vaan näissä on eräänlainen osoitelappu. Jokaisessa kalvossa, joka lähtee vaikkapa RERistä, leikitään nyt, että täällä on tätä RERiä. RERi on karkeata, siellä on ribosomeja, jotka tekevät koko ajan jotain proteiinia. Kun täältä lähtee joku kalvopussukka, niin siinä pussissa voi sisällä nyt olla joku tällainen vaikkapa Golgin laitteeseen jatkomuokkausta varten tarkoitettujen proteiinien kokoelma. Ja jotta se löytää Golgin laitteeseen, niin tähän kalvopussiin kiinnittyy eräs tuollainen transmembraaninen proteiini, joka toimii vähän niin kuin avaimena. Ja nyt tämä tämmöinen avain on hienolta nimeltään VAMP. Toi V-kirjain tulee sanasta vesikolla, eli kalvorakkula. Ja noita, mä en nyt muista noita muita. Mutta englanniksi kalvorakkula on tämmöinen kuin vesikolla. Ja VAMPit ovat nyt näihin kalvorakkuloihin tulevia ikään kuin avainproteiineja. Vastaavasti, jos meillä on vaikkapa Golgin laite täällä kohteena, johon toi pitäisi toi kyseinen kalvopussukka nyt saada yhtymään, niin täällä Golgin laitteessa on olemassa lukkoproteiini, johon tuo avain sopii. Vaikkapa tuossa kohdassa, niin siellä voisi olla nyt tuommoinen proteiini, jossa on sopiva reikä niin, että tämä vamppi hienosti istahtaa tuohon reikään. Ihan niin kuin avain käy lukkoon. Ja kun tässä tapahtui nyt tämmöinen kahden kalvopussukan yhtyminen, niin tästä lukkoproteiinista käytetään nimitystä syntaksin. Synt, sehän on siis yhtyminen, synteesi, tehdään yhteenveto. No solussa on aivan määrätön määrä erilaisia kalvoja, joihin pitäisi tavaraa saada kulkeutumaan. Solukelmu, mitokondriot, viherhiukkanen, Golgin laite. Ja juttu onkin nyt niin, että nämä vamppi ja syntaksin ovat nyt vähän niin kuin jokut vaikkapa Abloy-sarjan avaimet ja lukot, että niissä on tietty hyvin samantyylinen perusrakenne, mutta sitten niiden niin kuin hienorakenteessa on pieniä eroja. Että nämä muodostaa tämmöisen niin kuin proteiiniperheen, avain- ja lukkoproteiineja on sitten kokonainen joukko. Ja kun nämä ovat proteiineja, niin niitä koodaa jokin geeni tuolla solun tumassa. Ja kun nämä on kalvoproteiineja, niin nekin alun perin on valmistettu tuolla RERissä. No meillä tässä kurssin aikana on ollut jo puhettakin autoimmuunisairauksista. Ja kun niistä puhuttiin, niin esille tuli sokeritauti, joka jakautuu kahteen eri päätyyppiin, puhutaan nuoruustyypin ja aikuistyypin sokeritaudista, eli diabeteksesta. Ja nuoruustyypin diabetes aiheutuu siitä, että elimistössä erittyy liian vähän insuliinia. Insuliinia tuottaa haiman beta-solut, ja tässä voisi olla nyt tuolta haiman beta-solusta lähiksenä sitten vähän näitä vaiheita, että mitä siellä oikein tapahtuu, kun insuliinia tuotetaan. Insuliini on proteiini, joka eritetään solusta ulos, ja sen valmistaminen alkaa RERissä, ja sitten sitä jalostetaan Golgin laitteessa. Täällä on nyt Golgi. Pannaan siihen näin. Mä piirrän tähän nyt vain yhden kalvopussukan. Tuolla meidän verkkomateriaaleissa on vähän seikkaperäisempiä kuvia, mutta tumassa on siis insuliinin rakennetta koodaava geeni, toi olkoon tuolla tumakotelo, ja siellä on nyt sitten DNA:ssa insuliinigeeni.
ja sen perusteella tehdään lähetti-RNA-molekyyli. Ja nyt insuliinin aminohappojärjestykseen sisältyy signaalisekvenssi. Sen tuloksena se ribosomi, joka alkaa insuliinia valmistaa, päätyy tänne RERin pinnalle. Ja se insuliinimolekyyli sitten työntyy RERin onteloon ja sinne tulee ensinnäkin se signaalisekvenssi, mä pääsen tuohon oranssilla. Ja nyt tämän signaalisekvenssin ohella tähän insuliinimolekyyliin liittyy kolme muuta tuollaista aminohappoketjua. Siellä on niin sanottu B-ketju, sitten siellä on A-ketju ja näitä kahta ketjua yhdistää vielä niin sanottu C-ketju. Tämä C-ketju connects A and B, eli tuossa olisi A-ketju, tuolla B-ketju, ja kun se yhdistää, eli connect, niin C on siinä aika hyvä tällainen tämmöinen muistisääntö. Ja tämä oranssihan tässä nyt oli toi signaalisekvenssi. Mä vaan siihen nyt vaan signaal. Tämä insuliinin ensimmäinen versio, joka tuonne RERiin muodostuu, on hienolta nimeltään sellainen kuin pre-pro-insuliini. Tämä pre tarkoittaa jotakin, mikä on edessä, mikä tapahtuu ekana. Ja pre tarkoittaa tätä signaalisekvenssiä. Pro-insuliini puolestaan on se kokonaisuus, mikä jää jäljelle, kun tuolta leikataan toi signaalisekvenssi irti. Eli tämä pro-insuliini sisältää kaikki nämä osat, B, C ja A-ketjun. No kun täällä on kerran tällainen pro-insuliini, niin prokin tarkoittaa jotakin edeltävää esivaihetta. Ja arvaattekin, että sitten se varsinainen insuliini on jokin ihan uusi versio tästä aiheesta. Ja niin se onkin. Kun tämä pro-insuliini lähetetään Golgin laitteeseen, niin sitä siellä muokataan. Ja siinä muokkauksessa viimeisimmässä vaiheessa, ihan viho viimeisessä vaiheessa sitten leikataan toi C-ketju irti ja A ja B annetaan jäädä kiinni toisiinsa. Ja se on sitten se varsinainen lopullinen insuliini. Tämä kyseinen käsitemaailma, että on pre-pro-hormoni ja sitten on pro-hormoni ja lopulta varsinainen hormoni, toistuu, olipa kyseessä nyt sitten mikä tahansa proteiinirakenteinen hormoni. Vaikkapa glukagoni syntyy tyypillisesti juuri tuolla samalla systeemillä. Voisimme tässä nyt seurata sitten vaikkapa tämän insuliinin tulevaisuutta, kun siitä on signaalisekvenssi saatu irti. RERistä lähtee matkalle eräällä vamppimolekyylillä varustettu kalvorakkula, jossa on sisällä nyt pro-insuliineja. Ja tässä pro-insuliinissa on siis A- ja B-ketju, ne ovat yhteydessä toisiinsa rikki silloilla. Siellä on tiettyjä aminohappoja, jotka muodostaa semmoisen rikkisillan. Ja sitten täällä on edelleen näiden A- ja B:n yhdistävä C-ketju tuolla olemassa. Ja tämä kalvorakkula on väärällään sitten tämmöisiä insuliinin esiasteita, pro-insuliineja. Mä laitan sen nyt vielä tuohon sanana. Tämä kyseinen kalvorakkula päätyy Golgin laitteeseen, koska siinä oleva vamppi sopii ainoastaan Golgin laitteessa oleviin syntaksin molekyyleihin. Ja kun se kiinnittyy tuonne, se purkaa lastinsa Golgin laitteeseen. Täällä Golgin laitteessa on insuliinia muokkaavia proteiineja, vaikkapa tuollainen kolmio ja pallonen. Ne käyvät insuliinin kimppuun ja kampeavat sitä vähän uusille mutkille. Laitan tänne nyt vielä nämä A- ja B-ketjunkin tuohon hienosti näkyviin. Ja jälleen täällä Golgin laitteen ekan pussukan toisessa päässä se insuliinin seuraava evoluutioversio pakataan kalvopussukoihin. Ja mä en nyt tähän oikein osaa sitä sitten sen kummemmin erikoisemmalla tavalla
piirtää, mutta pannaan tänne nyt sitten vaikka joku sininen neliö ja vaikka tuollainen lumihiutale kuvaamaan sitä, että sinnekin tulee tuollaisia muokkaavia proteiineja. Ja taas tämä kalvopussukka varustetaan tietyllä vamppimolekyylillä, joka napsahtaa Golgin laitteessa seuraavan kalvoosaston seinämässä odottavaan syntaksin proteiiniin. Ja jälleen sitten se insuliinin sen hetkinen kehitysvaihe saa täällä lisää kyytiä. Ja yhä edelleen se C-ketjukin siellä sitten on paikallaan. Viimeisenä vapautuvissa kalvopussukoissa yhä edelleen on insuliinista vain pelkkä esimuoto. Siellä on se C-ketju, mä yritän muistaa käyttää näitä samaisia värejä, mistä nyt on ollut puhetta. Ja nyt näissä kalvopussukoissa on jälleen vamppiproteiineja, mutta nepä sopivatkin sitten tuolla solun ulkokelmussa, eli solukelmulla oleviin syntakseneihin. Mäpä siirrän tätä paperia näin. Ja leikitään nyt, että vaikka täällä olisi toi solukelmu. Täällä solukelmulla odottaa nyt sitten jälleen syntaksin, johon tämä vamppi hienosti sopii. Ja kun tämä tässä on nyt siis haiman beta-solu, jossa insuliinia tuotetaan kaikkien näiden monien vaiheiden kautta, niin beta-solut reagoivat suoraan veren sokeripitoisuuteen. Niin että kun täällä ympärillä olevassa verinesteessä sokerimäärä kasvaa, niin silloin nämä kalvopussukat yhtyvät tähän solukelmuun, eli vamppi ja syntaksin liittyvät toisiinsa. Ja vasta tässä vaiheessa sitten tuolta leikataan noi C-ketjut irti täältä insuliinista. Mä paan niitä C-ketjuja nyt tänne sitten beta-solun solulimaan. Ja se, mitä tuonne vereen vapautuu, on sitten niitä valmiita insuliinimolekyylejä, joissa on enää vain tuo A ja B-ketju, ja ne on toisissaan kiinni. Ja insuliinin kohdalla niin nyt on tommosella rikki sillalla sitten kiinni toisissa. On paikallaan katsoa myöskin, millä tavalla insuliini vaikuttaa omiin kohdesoluihinsa. Tässä oleva kuva on printattu verkkomateriaaleistamme. Tällä kuvan yläreurassa kulkee kohdesolun solukelmu. Täällä on insuliinireseptori, tuo neliön muotoinen, ja tämä musta kolmio on nyt insuliini, joka sitoutuu reseptoriinsa. Kohdesolun sisällä on kalvorakkuloita, joissa kököttää sokerikanavia. Nämä sokerikanavat ovat syntyneet reerissä, ja nämä kalvorakkulat ovat kuroutuneet sieltä ulos. Tässä on siis tällaisia kanavaproteiineja sisältävä vesikkeli, eli kalvorakkula. Kun insuliini sitoutuu omaan reseptoriinsa, täällä kohdesolussa käynnistyy toisiolähettijärjestelmä, jonka vaikutuksesta nämä kanavavesikkelit siirtyvätkin tuonne solun ulkokelmulle. Niissä olevat vampit aktivoituvat ja napsahtavat kiinni syntaksineihin täällä solukelmulla. Ja näin sokerikanavat siirtyvät solukelmulle, ja kun tuolla verinesteessä on sokeria enemmän kuin solun sisällä, sokeri virtaa itsestään soluun sisälle, ja siellä solussahan sokeria tarvitaan mitokondrioissa, joissa hapen läsnä ollessa tehdään ATP:tä. Kun tämä sokeripitoisuusero on tasottunut solun ulko- ja sisäpuolen kesken, solu imaisee jälleen nämä alueet solukelmulta, jossa sokerikanavia on, uusiokäyttöön tänne sisälle kalvorakkuloiksi. Tällaisia sisään imemällä otettuja kalvorakkuloita kutsutaan endosomeiksi. Siis sisärakkula olisi sen nimi. Ja siellä ne kalvorakkulat sitten jälleen odottavat sitä, että uusia insuliinimolekyylejä tulisi tänne omiin reseptoreihinsa ja kanavavesikkelit taas siirtyisivät tänne. Tässä oli aika paljon asioita, ja sinun olisi hyvä tietenkin yrittää nämä itse sitten piirtää ja puhuen selittää jollekin ystävällesi.
siinä kun onnistut, niin tiedät asian myöskin itse osaavasi.